Yksi, kaksi. Joo, kiitoksia vain. Hetken kuluttua tuolta videoverkosta saadaan sitten Timo Mahlamäen, Jari-Pekka Rättyön ja Janne Korven vihjetilaisuus, mutta otetaan täältä podiumilta muutama kommentti tähän kärkeen 7-6-peliin liittyen. Eli avauskohde, siellä on suosikkina starttaa numero 3 Shadow of Brisbane, joka viimeksi Teivossa koki isona suosikkina yllätystappion. Ei Olli Koivunen tuota tappiota sen kummemmin lähden selittelemään, ei siinä mitään, on Shadow of Brisbane joskus aikaisemminkin isona suosikkina tappion kokenut, mutta sitä mitä Olli tänään pelkäsi, niin se, että paikka johtava rinnalla saattaa olla vähän kuin tilattu näistä asemista, ja siitä kyllä voittaminen ei Ollin mielestä koskaan tämän tason lähdössä helppoa ole, mutta siitä on ajettava sitten, eli onko sitten Shadow of Brisbane oikea suosikki, niin se on aina makuasia. Tässä on nopeita starttereita, muun muassa Sacramento varmaan täräyttää tuosta aluspaikalta rivakasti liikkeelle. Harri Koivusen haastattelun kuulemme sitten tuossa heti ensimmäisen lähdön esittelyn jälkeen, joten vähän Koivusen tallista lisää taustaa siihen kohtaan. No kakkoskohde, Antti Teivanen sanoi numerosta 2 Korven tinnitus, että kun hän ajoi Oulussa sillä viimeisemmän starttinsa, mikä hänen ajamana on tehty, niin se oli avoin lähtö ja hänen mielestään hevonen laukkasi siellä totosiaan. Antti sanoi, että näistä asemista kakkoskohteen Korven tinnitus on hänen mielestään kyllä ihan mahdollinen pelihevonen. Veeran pojasta kuullaan Niko Jokelan kommentista puolestaan neljännen lähdön esittelyn jälkeen, kun hän on tämän kakkoskohteen suosikin käynyt lämmittämässä. No mitä sitten tulee kolmanteen kohteeseen, niin siellä ykkönen Krampus on suosikkina liikkeellä. Ari Hartikainen sanoi, että tämä hevonen osaa kyllä tehdä oikein tosi kovankin juoksun välillä. Ykkösrata vähän niin ja näin. Ei Krampus mikään sellainen hevonen ole, että sillä pystyy ihan huoletta tuohon starttiin lataamaan. Moilaseen Hartikainen toki luotti kuin vuoren, että homma hoituu, mutta sanoi, että ehkä vähän kiikun kaakun tuo ykköspaikka tuolle kolmannen kohteen suosikille Krampukselle on. Mennään neljänteen kohteeseen. Aika vaikea nähdä tänään, että Kostello millään muotoa lähtöä häviäisi. Kaikki on nähnyt, kuinka pakuuttava se on ollut, joten eiköhän Kostello se kierroksen ehdottomasti varmin voittaja ole. No sitten viides kohde vaikuttaa siltä, että täälläkin keulavoittaja voisi olla liki, eli Lord Ivar mainolla paikalla numerolla 2, ja Juha Utalalla on hyvä sanssi kyllä johtaa lähtöä startista maaliin. Tähän lähtöön Antti Teivanen tipsasi numero 7 Laude Villeneuve. Erik Skutapin suojatti kilpailee kyllä jonkin verran riviään paremmassa kunnossa, ja ei Antti nähnyt lainkaan mahdottomana sitä, että Laude Villeneuve tänään voisi kärkikamppailussa olla. Vähän samaa sanaa yllättäjistä, eli numerosta 10 Cincinnati. Olli Koivunen sanoi, että on sillä saumansa, että yksi hänen monesta puolihyvästä saumastaan tänään täällä Veremossa pärjät. Ja Moilanen sanoi, että Ice Vine kuuluu kanssa niihin hevosiin, mitä sitten aletaan lapulle harkitsemaan. Mönttisen hevonen hyvässä vireessä. Kuudes kohde, mitäs täältä voisi todeta? Voidaan todeta sen verran, että Newport Broadesta Antti Teivaisella oli ainakin vahvaa uskoa siihen, että kun on startti kropassa, niin hevonen tulee voimakkaasti parantamaan, ja Newport Brodde, kyllä sen varmaan tähän kohtaan suosikki kuuluu olla. Kyseessä on kyllä kovaluokkainen hevonen tähän aika tasaiseen lähtöön. BVT Bayernista sen verran, että Olli totesi, että ainakin omistajista puolikas tuntuu uskovan vahvasti tänään hevoseen, mutta kyllähän sanoi Ollakin, että vaikka lähtö ehkä on paperilla on sopiva, niin. Kyllä PVT Pairiltakin niitä kisanäyttöjä pikkuhiljaa pitää alkaa tulemaan, että vahvasti voi luottaa. Ja mitä sitten päätöskohde, Posislili, Antti Teivainen sanoi suosikista, että kaikki on kotona hyvin. Posislili ei ihan niihin ekoisin askelisi niin kauhean nopea raketti ole, mutta kun sata on juostu, niin silloin on kova vauhti päällä. Ja tämä tietysti antaa ehkä sauman siihen, että joku saattaa ulkopuolta yllättää. Sehän voisi olla, että starttiraketti 5 O Goodness täräyttää ensimmäiset keulat ohi Posislilistä. Ehkä mahdollista, mutta tietysti mikä tärkeintä Posislilin kohdalla, niin kaikki kotona ok. Ja totta kai Teivainen tulee hereillä olemaan ja aktiivinen heti ensi askelista. Tällaisia ensipuraisuja tämän iltapäivän mielenkiintoiseen 7-6. Ja todellakin tuossa sitten lähtöjen 1, 2, 3, 4 esittelyn jälkeen tuolta varikolta sitten vähän live-haastattelu ja ihan tuota pikaa herrat J. Korpi, J. P. Rättyä ja
Mahlamäki avartavat vähän tätä iltapäivän kiekkoa.